vähän niinku miettimään, että tarviiks tehdä kädellä jotain. Ja siinä on ihan vähän aktiivista. Nyt on tosi kiva ravi, niin silloin kun se on tosi hyvä, niin teet tosi vähän sellainen pieni puristuspohja rento. Nyt sulla on aika hyvin sieltä vatsalihakset mukaan, ryhti on tosi kiva. Nyt ihan vähän sisäpohja, vähän ääntä ja ihan tasainen rento käsisäkki. On kyllä tosi kiva muoto, tosi hyvä ravi nyt. Teet semmoseksi, että se niinku menee semmoiseksi veteläksi, milloin se menee vaan vähän kovempaa, mutta ei muuten kuuntele. Ja sit siitä on reisi kiinni, rento käsi. Ja katot Mira, että saat taivutuksen sen lisäyksen jälkeen päätyy. Tunsitte siinä, kun se vähän yritti silleen räpeltää, mut nyt se ei päästy, nyt se kuunteli hyvin sun avut. Nyt on tosi kiva laukka. Nyt ihan rennot nyrkit alhaalla pohje. Hyvin korjattu. Enemmän. Just toi, vähän rennommalta. Anna sen vähän enemmän kaikuun. Nyt sä vähän pitelet sitä sun kädellä. Joo, nyt se jäi pyörimään se laukka tosi hyvin. Nyt sä voit siitä siirtyä harjoitusraviin. Siinä on tosi kiva nyt. Ulko-ohja kääntää. Kato, että jää sisältä pitelee. Ja kääntämään. Ulko-ohja pysyy. Terävä jalka, mitä käytiin tässä laukassa. Että se vähän ottais sieltä mahaa sisään ja täydellisen. Nyt pohje. Katso, nyt se takaosa tuli alle paremmin. Ihan vähän jäi vinaa, mut huomattavasti parempi oli sieltä takaat nyt. Kerran vielä. Ja nyt mietit vasemmalle, se ei saa mennä vaikka ois mikä. Ja seis. Jaa, kiittää. Voit antaa siitä pitkät ohjat siitä. Nyt se ei lähtenyt heittäytyy tonne päin.